Joo. Tervehdys, toverit. Tämän päivän luukkuna minulle on annettu tämmöinen akateeminen kymmenottelu. Henkilöä, insinööri Oinonen vastaa. Miksi mä näin hengästyn? Kato valmiiksi jo. Tiedän mitä on tulossa. En tiedä kaikki ala ja näin tulee aika. Kerrotaan aina vähän ennen kuin suoritetaan, mutta ensimmäiseksi lajiksi meille on annettu, että kumpi juo nopeammin oluen. Oletko valmis? Avataan nyt ensin, että katsotaan, jos toinen saa nopeammin lastuun. Parempi juomisasento. 3, 2, 1, nyt. Oh. Sen verran oli vilpsakka, että se on ihan ykkösellä. Empty. Paljonko jäi? Ai. Seuraava akateeminen kymmenottelu, Ladi. Läppäisykilpailu, idea hyvin simppeli, minä pidän käsiä näin, Jani lyö ja sen jälkeen vaihto ja minä lyön ja kumpi luovuttaa häviää. Ootko valmis? Ja tämä laji on sikakisa. Voitin. Hei, se oli tauko. Sano se, että taukoja. Osuin ensin. Ei sille mitään voi. Kyllä se on pakko uskoa, että sä voitit tää. Onnittelu. Tehtävä on simppeli. Kumpi saa tyhjennettyä lautasensa nopeammin? Ootko valmis? NYT nyt. Huhhuh, kun oli tiukkaa. What the? No, kyllä mä tiedän, että sä oot mua parempi tässä, mutta mä uskon silti, että mulla on ehkä chanssi tässä. Crosby. Turned on. Katso, se on noin helppoa. Pissit. Right up. Shoot. He scores. Näikkö mikään veto viime sekunneilla. Pass in possession. Slot shot. Went to the backhand. Got his. He scores. Voittohan sitä tuli, että nyt koti olisi saamaan se olut ja tässä vielä bonuspalkintona Janin ihastuttava vaimo päätti, että ei ole kannatusta loseria vaan lähtee tosimiehen matkaan. Let's go. Ja näin olin panut kotiin voittoisan ja rankan kymmenottelun jälkeen tuolla kaverini ex-vaimo ja nykyinen meikäläisen naisystävä Jessica tekee jotain asioita, varmaan siivoa, sitä naiset tykkäävät tehdä, mutta minä nyt juon tämän voittoeni ja täältä meiltä löytyy Äkäsen Eukon hieno laagerolut, voi että. Aivan kuin se veljeni olisi aavistanut tämän Jessican siirtymisen. Mutta tuota, laageria on siis ollut.
ei mitään ihan peruslaakeria. Huomaa heti, on semmonen paljon tujumpi kuin joku perus Karjala Alikok koffi. Joo. Oikein toimiva ratkaisu.